ollaan 40%. Laalo lähtee rullaamaan. Heittää Kantoselle, mutta ei riitä. Hienosti pelaa tilanteen palloa ja sitä kautta sieltä puolestakin pääsee riittävästi mukaan. Ne antaa kyllä. Butchersin olisi saatava tästä onnistunut peli ensimmäisiin yrityksiin. Siellä Quinner hienosti tavoittelee jälleen pitkällä heitolla Lukas Eerola. Joo, kyllä tässä näkee selvästi Quinneristäkin, että poketti hajoaa välittömästi. Siellä tulee Laherma tulee päälle, ei siitä ensimmäinen muuvi. Sitten on pakko roiskasta ja ei se kaukana ole. Quinner hämäisi juoksua sen jälkeen painelta, heittää kohti Natusta ja on komea syöttökatko Simon Ottolta. Natunen tällä kaudella puolustanut yhden heiton tilastollisesti ja nyt ottaa tämän kauden koko Valtteri-liigan ensimmäisen syöttökatko. Mitä sanoo coach Koikkalaisen Kotkarasta? Pelissä on aivan uudenlainen henki tällä hetkellä. Nyt tulee Lindqvist linjasta vahvasti vastaan, sen jälkeen Paananen pysäyttää. Läsnä, miten tämä momentumi muuttuu. Eli nyt on taklaukset on tosi varmoja ja nyt tuntuu 15 jardia matkaa maalialueelle. Sinodinos heittää pallon kohti Kidneria maalialueelle, mutta se on ollut vapaasti pelattavissa enää ollenkaan. Hieno taistelu maalialueen kulmassa. Sivurajalla pieni olkapää veivaus ja jälleen haetaan RJ Longia. Nyt Simon Otto kuitenkin. Toinen blokkaa jalkoihin ja toinen blokkaa ylös. Juoksupeli. Lukora linjan päädystä, sieltä tulee Otto tulee jälleen. Lentopotku, joka lähtee näin ja sen blokkaa Achilles Leroy ja Simon Otto on paikalla. Leroy blokkaa pois. Tässä nähdään Hellet. Tällä kertaa aikaa ei ole ja upeasti uhraa kroppansa siihen Achilles Leroy ja Simon Otto kiittää tässä vaiheessa. Pelin aloituslinjaan. Tämä oli puolustuksen kannalta nyt aika heti nähtävissä, mitä tässä tapahtuu. Otto irrottaa heti tuosta omasta kaverista. Whitehead pitää pallon itsellään, hakee Harjuahan. Kasper Harju on siellä kuviota juoksemassa ja on vähän päässyt sisäpuolelle. Maalialueelle päädyttävä. Moro kyllä jälleen paineistusta ja Mikko on siellä yhtenä paineista ja Bruno Escobar numero 88. Ja tässä nähdään Kouvo. Aivan viime hetkellä tulee vielä sinne. Joo, kyllä pallo sinne riittää. Siis Butchersille 3.10 ja nopeasti pallo laitaan Aleksi Hirvoselle. Hirvonen ei kuitenkaan Simon ota kulman. Joo, siinä todella nopeasti heitetään tää swing-heitto 3.10 tilanteessa. Heittopeliltä näyttää ja sitten sitä se myös on, koska RJ Longia tällä tavoitellaan ja heitto jää hieman vajaaksi. Joo, heitto näyttää, että se jää pikkusen tuossa vajaaksi, että tai sitten taistelussa. Kun nähdään tätä Kidnerin etämistä, Simon Otto voidaan muuten laskea myös ensimmäisen puolen onnistuviin, vaikka hänen edestään nyt se... Heittopeli. Siellä palloa pompottelee Amia. Heittopeli Kitchen. Nyt heittopeli Rolandille. Meilläkään ei siis ole tietoa, että paljon tässä on aikaa jäljellä. Yllättävän vähän, kun se on käyttänyt Rolandia kiinni, jotain nähdä tuolta takakentältä. Tämän kauden aloitus näytti varsin hyvä. Hellet ei saa tuota hyvää heittoa kiinni. joo, siinä lähdettiin heti hakemaan heittopelillä Helletille. Palloa käytetään Rowlandin sylissä ja sen jälkeen se vielä heitetään RJ Longille, joka on unohdettu puolustuksen toimesta kyllä täysin vapaaksi. Long löytää sieltä väylää, kunnes Simon Otto lopulta tuolta Laaka tai vaakatasossa jopa hieman taaksepäin. Toi on täysin sallittua ja ainoastaan tässä kohtaa. Kerroksessa on kovin helppo, että katsotaan mitä tapahtuu, mutta ensin kolmas yritys ja jälleen mennään suoraan kohti maalialuetta. Suomen kentillä tuo vastaanoton häiritä rangaistushyökkäykselle sisään. Tulkoon aina tuo 15 jardia tässä tuotaan. Syötön vastaanoton häirintä, hyökkäys numero 11. Tien puolustus, rotaatio toimii, Särkelä korjataan oma laitansa, jää Ville Ollonqvist, joka siinä hieman Jongles Leroy siellä ovat Ollonqvistia pysäyttämässä. Tässä oli nyt kyllä annettu niin paljon cornereita tyyttässä. Roosters lähtee tätä neljättä yritystä pelaamaan. Ei kummemmin painetta sinne jälleen Veikkomäen suuntaan Simon Otto. Ja nyt pelaa Otto suorastaan.
Ja tällä tavalla, ja sieltä näyttää muuten Vehkomäkikin vielä pois mennessä peukkua sekä tuomariston että suuta. Eli tässä nähdään ikään kuin On siellä tilanteessa mukana.